Vaan ei reissua ilman vanha Lassinen autokaasta. Mitä laitetaan? No kai täältä nyt tuplajuustoja tähän aikaan. Kyllä. Joo, 3 tuplajuustoja ja 2 iso pierunaa piirtelyä. Joo. Eipä muuta. No 5/5. Siitäpä sitä lähdettiin Raatalampea kohti ajelemaan ja keli on niinku 5/5. Tyytypä sen näköinen. Ai et. Nyt on tänne, mikäs tämä on, Latsinmäen ulkoilualue, eli toisin sanoen Raatalamme rataa. Perille on saavuttu. Koskelon kautta 2 tuntia meni matkassa. Pikku pysäyksinne. No, lähössä meni vähän. Vaan perillä alla ja ykkösväylähän olisi niinku tuolta lähtisi tuolta suunnalta. Ajattelin, tämä on ihan miellyttävä rata, joskus aiemmin niin on käyty pelloomassa. Noin, siitäpä ykkösväylä. Par 3,71 metriä. Aika suora. Vaan nyt ei ole paljon harjoiteltu tähän. Tämä on tietenkin hirveätä tuntuu. Perinteinen putsu. Nyt oli kyllä. Niin. Ykkösväylä vissiin samaa. Ja tänne ladetta uutta legendaarista Kolossus. Aggressiivinen. Flikiin korvike. Kyllä. Kata. Kata. Jääpi vähän oikkele, mutta on Kolossus. On. Pyskättävä. Kämmes pesi jo. No niin. Jumalauta. Vähän lyhyeksi. Sieltä putro. Pikku 10 putti, Pirkko putti. Vähän voi yli 12 ja vähän tässä takana tämmöstä mäkki. Vuona. Ei. Ei. No. Mutta check that out. Käymme molesti avaus tuohon ja koriin. 5/5 ja Pirkko kortti. Sieltä paikka putti baari. Vittu. Jää. 5/5. Sittenpä kakkosväylä ja 75 metriä olisi kortissa. Alamäkkeen lähtö sit. Jatketaan vielä hyväksi havaittua pelon. Sitten vähän läpi. Ai. Vai korkeampi on. Fat guy ese. Kokkella tessua vähän. Jääkö vähän pitkä? Jumala. Ei, tämä kameran kättää kyllä aika hirveä. Pihko auki. No niin, sinnepä jää Emilin kämmen. Semmonen 10 onko? Ei oo ihan. 7. Saatana, se on paska. Ei se helppoa kakkosta jättänyt. No ei. Puan. Siinä kolmosen paikka ja näin se vaan on. Sittenpä väylä kolmonen. Irtaattuu 69 metriä tuonne päin. Vanha klassikko vois sanoa. Siitäpä vaan. Varma pirtti ja halari. No, eipä se ihan huono ollut. No puut vähän kuumat. Ei, enää sieltä. Ai. No hei, sieltä on päällä. Pikkusen Antero Timosta lipsahti tuohon kyllä liikkoon. Varma kolmo. Jopa Pirkko. Tits.
Ja milli. Kevyt, helppo pirkkoputti. Ei maistu. Sitten väälä 4, par 3,89 metriä. Siellähän se kiiltelee tuolla ja Emelillä on jo pelikirjaan tässä merkattu. Käytännössä pirkkoa haettu. Ja paholaaria. Maalaata sieltä lähettiin. No, se on kolmonen. Siellä on risuukka. Ei kyllä riitä tuo mitenkin. Mä oon vähän jännittänyt. No siihenpä se jääpi. Ota vaan siis. Katso viis. Siinä on vielä reilu 10. Ja totuus. Missä se on? Tuossa. Tuosta vois vähän penaltia antaa, kun tasapaino säilynä ihan optimaalisesti. Kun ei tällä kertaa, koska kupiukko on kiirros. Tuo on tommonen henkkamainen. Noin ei saa tehdä se. Noin ei saa. Kameran käsi. Sittenpä väylä 5. Par 3. 108 metriä. Tätähän on sanottu myös itse. Joo. Toiselta Kyrvän syy. Toiselta nimeltä. Aika monen pilli. Joo. Aika no. Kiipa tänne mättä 50 metriä. Tämä on vasta antaa soittaa. Ei jää näkökin. Kyllä se näin. No. Heitä vierätä puolen taklaa. Kuha ei sammamme. No, minä olen 30 metriä syvemmällä. Ei ihan optimaalinen, ei oo. Jo maalaut. Siihen jääb semmonen kybäbleissön. Siinä on vielä semmonen parkymppinen. Mä suora linja, niin käytännössä varma. Koha! Ei. Jumalauta! Jää! 5/5. Oho. Näkyy toimiva. Siitä se pelitaso ottaa. Jää jumalauta. Eipä alu Kyrvän syylästä vastustu tänne. Hyvää mieli, hyvää mieli. Tänne on hyvä venksu kyllä, tänne on erityisen hyvä venksu. Sittenpä väylä 6, par 3. Paljonko metriä? 109. En tiedä, jää sinne. Antero More on kyllä hyvin tiukka tänään näköjään. Ei ollut ihan optimaalinen, että Emeli heittopaikka. Sinne olisi tarkoitus tänne vähän se poikki. Ja onhan se krak... Ei, korissa on vaan kori alla. Jes, jes, jes. Tuolla näkyy pie käs. Ota vielä zoom takas. Ja nää ahdessa valta. Älä soitto vuo. Mä en kyllä nähnyt minikkerit tekemään. Ei nyt ehkä ihan 5/5 tuolle heitolle. Sillä näkyy mahaa. Tuolla hukka. Niin. Nanni. Sieltäkö baarin pultti haittaa siinä? Vua. Sittenpä väylä 7, par 3, 66 metriä ylämäkkeen.
oikein tuonne aika lailla. Ihan hyvä kämmen päälle. Vaan. Onko pirkolla? On. Jäi. Niin teihän tulee vitun paska montussa sen. No siitähän piässä jo pitkällä putiin. No alla se on ja nelosti korkeus. Onko pirkko leissy? Käytännössä varma. Hei! Hei, ihan mahtavaa. Vahtiin hänet. Seuraava on sitten päällä 8 ja 115 metriä tenniskentä. Tenniskentä ohitusta. Suora sivallus, eikö niin? Kolos molesta. Joo. Toivottavasti tämä vastatuuli ei imaa liikkaa. Hapan Maki. Ai. Pirkollekko. Hapa Maki. HIV. Ei. HIVllä lähdette hakemaan. Tää varmaan käy niinku eiliselle tuolta kasvukorne. Niin. Ehat. No. No ei ollut kasvihuoneen seinässä ainakaan. Ei ollut, kun jää kätteensä ja... Kantelin näppi, molester moot. Käytännössä kantelleen pituinen matka tuonne korille. Elää osu puuhun, homo, ja osuhan se. Ei vittu, yks satana kusinen risu. Kori on tulla vähän tuolla. Korissa! Jumalata! Eipä, kilahtivo, ei ei ollut, mutta aika lähellä. Tänään on sakeilla puttipäivä, niin käytännössä varma. Ei se kyllä kakka. Äänä läpsyttelylle aina kisoista. Paitsi Henkka läpsytteli löperissille, satana homo. Ui vaan kilaa. Tää on. Lähetä se leikkiä. Ja varma kolmonen. Tää varma. Oh, päällä 9. 6-8 metriä. Tuolla. Täällä. Ei. Hua. Melekonen näpsy. Siitä kämmen näpyy, millä kiekolla lähtee. Se on hyvä. Se on piru hyvä. Piru ei tänne näkyä tähän. Vähän kimpos ohi. Ah! Imuutti oikki. Riksot. Ai! On liian kovat vatsat. On liian vatsat. Laitako minä tuohon? Tämä on vähän pehmeämpi putteri. Ei joo. Tämä on. Tarvitsis aina tääsiä putata. Ei se vieläkin. Ei se. Tulla tästä takaisin suoraan. Ja pyritä heittää sen oikein sen maha laittaa. Ei kyllä tissi alle osuu.
väylää. Emeli nyt jännittää vatsalihakset tiukaksi. Tähdätään tuohon. Jumalauta ja ekaala. Jumalauta. Se on putti pää. Ei ole niin helppo mitä näet, mitä tuo. Väylä kymppinderus. 66 metriä. Tuonne. Kaksi. Täällä zooming mode. Aika zoom. Tuolla näkyy. Tuo, se on hyvä. Ja lähde ahnehtimaan nyt ihan. Mikä on? Kämmellini? Tämmen dessu. No niin. Ai ai. Kyllä on Antero Timonen läsnä taas. No niin, Antero Timonen. Hakke rysty heitto siitä toisin, kun minä hain tuonne vähän Antero kämmentä. Ei lähde mitta! No ei se nyt ihan huono ollut. Ei, mutta tuota lähti sitä kätsiä. Niin pahalta sitten. Ei paljon uksipelleliä tuolla. Vaan ja jää. Kolmonen. Virkkoputti. Ja! Alpa hyvän näköinen. Kunnes. Ja kolmoset korttiin. Peli edelleen suhkot tasassa. Kyllä. 11.68. Huomioitavaa. Diipadaa. Diipadaa. Siinä ei mandoja, ei mitään. Siinä on rako, kori ja oikkele. Eli käytännössä, käy mennä. Käytännössä varma pirkka. Sake. Paitsi. Ei tänne. On hyvä. Se on muuten pirkka. Ei se sen kummempi tarvi on. Eikö se hyvä? Vai pirkka? Jumalauta! On saatana jirissi. Ja jää. Viis kautta. Tuolla näkyy koriväylä 12 par 381 metriä. Oikein ei halua välttämättä joutua, jos ei ihan hirveitä himoja ole. Minkälaista midaria on? No niin. No, tänne on niin hyvin hermot kyllä hyvä venksy, että ei harmi. Saa myös suorittaa heiton. Kyllä hyvää tuulenpuskaa, kato tuohon. Se on vielä paskemmassa paikassa. Miten sä äsken sanoit, että hyvää keli, niin hyvää venksy, eikä harmita. Jaa. Jaapa hyvä, paitsi. En osaa sanoa, en tiedä jääkävämänkö. Minnekö? Minnekö helvetti? Rollaa tuolla. Tuo takia ei kannata akkalla koskua, kun sitten vittu käpi aina kuminen. Niin. Tähänkö se kaatuu tämä peli tähän päälle? No itellä ainakin tullut lovittu vitosta vähintään. Nyt on kyllä nollakatti ja haara. Haara mulle. Ja vihon haara. Ja tullo. Jumalauta, alpa lähellä, alpa lähellä. Putonen saatana. No, vitonen se lähtee mullekin tuolta, ei mitään. Näin se vaan. Kyllä minä sanon, että tänne, tälle päälle. Näin vaan, äijänkö. Tämmönen. Ei varmaan kulosta jää. Saatana 60 metrin päällä, niin. Mennä se motivaatio jossain vaiheessa. No niin, sitten väärä 13, paarstaa 40. Pikku mando. Löytyy. Tuosta suunnasta. Eihän se tunnu. Vaan
Ei sinne kyllä, sinne ei halua. Ei. Mä etsis, anota hyvää jatkaa, mutta... Ja menee! Ja aika optimal. Kylläpä ei tosta paljon parempaa omilla taijoilla. Kyllä jäpi hirsimän pohket toiseksi nuille. Katsokki. On. Jumalat. Jännittää. Kai ei paska hossa, kun jännittää liikkaa. Se voi olla. Vaan. Nyt vähän. Kytkin pommi. Poltsi, rysty. Kytkin pommi. Jaa! Ei sit pihan paska. No, on siinä pitkähkö putti. Vittu, tää on lähellä. Ei oo kyllä nämä pitkät putit. Ei pitkää. Tuon Pirkko leissä, niin lähtee sieltä. Jaa! Jumalat. Siitä kyllä hyvä artaa tämä tämmöselle vammaiselle saatana, kun... Paskot, niin miten paskasti vaan, niin sitten aina kun meni ja semmonen vähintään parin chance. Sakki pani peli taas. Niin. Ja herkutellaan. Vaan. Mä lähdetään sitä Pro-alustalta ja semmonen 160 metriä. Väylä 14. Tässä on kämmenellä on riskissä. Siinä on vähän tämmönen... Cliffhangeri matkalla tuossa, sinnehän se tullut itse ainakin hetetty. Ja on! Virkolle. Paitsi! Kevyt hyse jää. Olisiko näin? Eikö jäänyt tuossa? Wavy. Tuolta nakattiin. Tuonne piti nakata. Mikä se tuolla? Niin, se aika jyrkkää. Jumalaat, eikö ole koriil? Voi vittu, on se kyllä. Mun on veleho, saatana. Ihme juutalaisten metkuja, no pysterit, saatana. Se on lailla kiltti. Huomenta, Olkappi. Ja kylläpä jäi hyvin. Mä oon tämä Tirtrun. Fujitsu. Aika... Hysse pommi. Nähdään, missä on voinut sanoa. Ai, ai, ai. Nyt ei ollut hysse pommi ihan optimaalinen linja. Ei aina katoa kolmoshetto, niin... Parantuna tilannetta millään tavalla. Ei oikein edistynyt. Tiukka linja. No nyt. Kato! No, tää pituus. Siitäpä varma. Vai kori? Aha, muuta kohan en kyllä kuvannut koi. No. Ei oikein ole tätä Cucumber-aki kameratrikit vielä hallussa. No niin, Emeli tukehtuu siellä. Onko hätää? Saitko itikoita? Ei tykkää Emil hyönteistä. No, olen laava. Ei ollut kyllä hyvää kärpänen. Ei ole vielä se kurkin tässä. Eikö elossa lii? Joo. Nyt on kärpänen nieleksitty ja koitetta heittää välillä. Aika pitkä olone on siinä. One! Jumalauta! Ei se keleppo, ei keleppo. Ei maistu sekki.
Kärpästi hyökkäs, vittu suora suu. Hetkinen. Mulle tuli kutoon, jeps. 15 par 3. Näpy. Katsoppa sitten. Jumala, mitenkä? Ei hae muuten milli. Milli. Ei helppi. Mitenkä se tosi peskeästi? Kärpänen vähän teki vielä jälkimakuja. Ja ei se kaakana vuon. Ja jää. Hyvä se yks puttikorrana. Mato. Ja jää. No. Venekki. Ei oo. Ei oo. Hyvä. No se rullas sinne. Kolmosta korttia. Kuha! Ei. Ei. Tausta kymppiä alamäkki. Aika... Vai minua. Sallu tämän nelosta. Että vähän pelitä sotsu. Ei oo pelekkö. No noin, elikkä toiseksi kymmenen väälä. 17. 6-3. Sinne. No, aika sypäkästi hän tuossa. Siitä lähtee, mitä lähtee nyt? Totuus. Lähti pikkusen tuonne ylös, mutta... Se on niin vitu homo puhutua. Siitäpä tokaa heitto. Semmonen kymppireilu. Niin. Ylämäkkin se on käytännössä vaara. No varmahan se on ylämäkki. On näyttäpä... Ja ei jumalaut. On... Näyttäpä tässä kamerassa, niin näyttää tosi lyhyellä. No. Siitäpä on sitten siirrytty viimeiselle päälle. 18. 58 metriä. Vaan ei tänne mennyt Opelin. Vaan oliko? No. Virkko ei maistu. No niin. Vaan ei syl. Niin onpa se läpsä. Kolmas, sehän se pieni. Oh yeah. Sittenpä lopputuloksia. Mitä sä näette? No. Mä sanon. No sano. Sulla oli plus 4, mulla plus 7. Eli aika huonosti meni, mutta se on täysin se yhden syytä. No ei, tiedä. Mulla on 2 kutosta ja sulla on 6 ja 5, niin siinäpä ne on. Pari pirkkoa molemmilla. Ja... Niin, ja kerran vuotten pelillä tämän radan. Muutamat pukit ja siinä on käynyt 2 vuotta sitten pelillä yhden kerran tämän radan. Vaan aika mukava se on tämä. Tämä on hyvä. Herkuttelis, niin tämä olisi kyllä hyvä rata. Kyllä tämä miinukselle äkkiä mennä. No, aatotaanko? Jumalauta. Elä, väljäkoneessa. Käypä käsiä tuossa. Ootappa, pieppi. Jumalauta. Väljäkone. Mitenkö se lähti aatomaan? Aatomaan skarat ottanut se tielle saatana. Ei oo niin timmi tuo varkkuloppelikone. No, mutta viis katta viis lyhyesti.